Lasta gün. Var mıyız? Eksi. Taksi. Ayak. Lähtö hyväksytään. Parate matkan yksi kilpaksan. Sisällä 8 odette fix. Laukat numerolle 3 right point. Ja laukat numerolle 5 Mandy Watt. Jotarennalla on 4 Gregory Craig. Numero 3 right point on keskeyttänyt. Mennään takasuoralle ja yksi Kilpak Sam. 8 odettelit seuraa. 30 Eastern Roadrunner. Avaus täyttyy. Mennään 23.5. 23.5 oli ensin 500, kun yksi Kilpak Sam johtaa. On rinnallaan tulee 7 Something Secret. Johtan takana 8 Odette Vix. Kolmas sisällä on 10 Ihto Roadrunner. Toissa ulkona 4 Gregory Crape, jota seuraa 2 Gradua Mel. Seuraavana toisella tulee 9 Silver Moon. Tuhat metriä täyttyy. Numerolle 1 Kilpak Sam. Mennään aikaan 23.5. Kolmatta on noussut nyt 12 Super Fighter. Yksi Kilpaksan, 7 Something Secret ja kolmannella on 12 Super Fighter. Johtaa takana 8 Odette Fix. Kolmas sisällä kun Eastern Roadrunner. Toissa ulkona 4 Gregory Crape, jota seuraa 2 Gradua Mel. Sitten tulee 9, en väliä tulee 9 Silver Moon. Viimeistä kertaa takasolle ja 1 Kilpak Sam. Kolmannelle on noussut nyt myös 4 Gregory Crape, 12. Kolmaspuolikas oli 20 ja viimeinen 500 käynnistyy, kun 1 Kilpak Sam rinnalla on nyt 12 Super Fighter. Kolmannella on 4 Gregory Crape, jota seuraa 2 Gradua Mel. Sitten kolmatta myös tuli ja 4 13 Saku Student. Laukka nuorelle 7 Something Secret. Tullaan loppusuoralle, kun 1 Kilpak Sam 12 Super Fighter, 4 Gregory Crape, hyvin kiri myös 15 Brunette Dan, se on nousuossa toiseksi. 1 Kilpak Sam 15 Brunette Dan, toisena 3 4 Gregory Crape. Alsa ensimmäisenä 1 Kilpak Sam.